Me ollaan otettu Tommi Tabermanin runoalbumista, joka on aivan upea albumi, niin ollaan otettu Tommin erilaisia sanontoja, lauseita ja pätkiä tuosta levyltä ja koitetaan soittaa niitä puhelimessa. Joo, ja tällä kertaa uhriksi joutuu Tiina Parka. Tiinan kaverit on ilmoittanut hänet mukaan. Nyt katsotaan, mun täytyy tähän kyllä alkuun sanoa, että onko siellä Tiina tai jotain vastaavaa, että se lähtee käyntiin niin, se keskustelu. Aivan. Katsotaan, miten kauan keskustelu Tiinan ja Tommi Tabermanin välillä sujuu. Tiina. Onko Tiina? Joo. Sano keltavuokko. Mitä? Sano keltavuokko. Näinhän sano. Sinun on huudettava. Ei. Sano keltavuokko. En. Pääskönen tai haukka. Ei. Enkä sano. Ei. Älä huuda. Joo, ja kukakohan tää on? Samapa tuo. Sano keltavuokko. Joo, nähdään. Sinun on huudettava. No vittu, en huuda. Sano keltavuokko.